täällä jo. Eli seuraavaksi toi sähköpostin toimitus. Otin tuohon ihan tarkoituksella tuommoisen kirjelaatikon kuvan. Muistan, että sähköpostit toimitetaan verkossa ihan samalla lailla kuin postikortti, eli siinä ei oletuksena ole sitten salausta. Eli se kannattaa aina muistaa tuosta sähköpostista, että se menee niin kuin toi kortit niin kuin tuossa kuvassa. Oho, se ei vielä vaihtunut nyt. Ehkä mä olen tehnyt jotain tuonne. Eli tärkeää tässä sähköpostissa on eka, että mistä se nyt löytyy se sähköpostipalvelin. Ja jokaiselle domainille se on erikseen määritelty se sähköpostipalvelin, mikä se on. Ja se domainin sähköpostipalvelin löytyy nyt sitten DNS:stä. Ja DNS:ään on määritelty se sähköpostipalvelin. Eli tämmöinen rivi löytyy nyt sitten, kun lähtee kyselemään sitä, mikä on sähköpostipalvelin. Ja se on MX-tietueella ilmastu se sähköpostipalvelin, mikä se on. Ja nyt jos katsotaan esimerkiksi, mikä on yamp.fi-domainin sähköpostipalvelin, niin kun kysytään sitä, se antaa eka, että MX, eli Mail Exchange Record, on se MX-rekordi, eli se sähköpostipalvelin. Sitten siinä on preferences, eli tämä tarkoittaa nyt sitä, mikä on se prioriteetti tälle palvelimelle. Mitä pienempi numero on, niin sitä kokeillaan eka. Näillä numerolla ei sinänsä ole merkitystä, mikä se on tämä numero, mutta pienempi aina on sitten ensisijaisempi. Tästä on vielä enempi siitä, jos katsotte sen mun DNS-kalvot, niin niissä on vielä enemmän tästä DNS-määrityksistä ja miten tämä määritellään DNS:ssä tämä MX, eli sähköpostipalvelu. No, Mail Exchange on sitten yamp.file, yamp. -fi.mail.protection.outlook.com. Eli sähköpostipalvelin YAMPin sähköpostille löytyy outlook.com domainista. Eli tuommoisesta osoitteesta löytyy sitten sähköpostipalvelin. Se, että missä toi fyysisesti sijaitsee, niin sehän voi sijaita missä vaan. En mä tiedä, missä on nyt sitten outlook.comin sähköpostipalvelin. Onko ne Suomessa vai muualla? Varmaan täälläkin löytyy joku palvelu, missä ne sijaitsee. Mutta tämä MX nyt sitten ilmaisee sen, mikä on sähköpostipalvelin. Ja sitä kysytään siinä vaiheessa, kun aletaan sähköpostia toimittamaan internetissä, että mistä löytyy se palvelin. DNS:stä kysytään, mistä löytyy se palvelin, mihin tämä sähköposti pitäisi toimittaa. No, tuossa seuraavana näkyy sitten esimerkki niistä preferenssisteistä. Eli mitä pienempi on se, on nyt se preferences, niin sitä käytetään eka. No, tuossa nyt on esimerkiksi yle.fiin sähköpostipalvelimet, niin siellä on yle.fiille määritelty 5 kappaletta sähköpostipalvelimia. Ykköspalvelin on aspmx.l.google.com ja sitten on vitosella ja kympillä näitä alt, eli alternatee. Ykkönen, kakkonen ja kolmonen ja nelonen, eli pääpalvelin ja sille varapalvelimet. No, tässä kun on sama numero näissä näin, niin silloin se tekee niin, että se sähköpostipalvelin näitä niin kuin vuoron perään tarjoaa sitten näitä osoitteita. Eli tässä on semmoinen tavallaan kuorman tasaushomma, eli tarjotaan näitä vuoron perään. Eli toi on ensimmäinen, jos ei se vastaa, niin vuoron perään kokeillaan näitä, jos ei ne vastaa, niin vuoron perään sitten noita kysytään. Eli Ylellä on aika hyvin nyt varmistettu viidellä sähköpostipalvelimella, että sähköpostit tulisi perille. No, millä tavalla sitten se internetissä tämä sähköpostin kuljetustoimit toimii. No, siellä on tämmöisiä muutamia koodeja, mitä siellä tarvitaan. Nämä sitten esiintyy siellä jossain kohdissa asioita. No, tärkeänä on tässä ensimmäinen tämä user, Message User Agent
Eli tämä ensimmäisenä käsittelee sitä sähköpostia siellä käyttäjän koneessa. Ja tämä nyt on yleensä sitten se sähköpostiohjelma Outlook tai joku muu vastaava. Ja tämä on sitten yhteydessä tänne Message Transfer Agentin MTA. Tässä välillä voi olla myös sitten MSA, My Submission Agent, joka sitten tarkastaa sen viestin osoitteen, että onko se nyt sitten oikein vai ei. Mutta yleensä tämä voi sijaita tässä jo tässä sähköpostiohjelmassakin. Jos nyt kirjoitatte väärin sillä Outlookissa, niin yleensä se sitten sanoo, että tämä osoite ei vaan näytä siltä, että tämä olisi oikein, mutta kyllähän sitä menee sitten vääriä osoitteita läpi. No viimeistään tämä sitten tarkistaa täällä transferagentissa, että onko se sähköposti oikea, koska se lähtee kyselemään sitten sieltä internetin suunnasta tämä agentti, että missä nyt olisi tälle domainille riippuva osoite. No sitten jos se löytää sen domainille sen sähköpostipalvelun, se lähettää sinne. Se ei tarkista se, että onko sillä vastaanottajan sähköpostipalvelussa tämä osoite, tämmöinen henkilö vai ei, vaan sitten se vastaa sitten. Eli nyt se lähettää täältä sen eteenpäin. Siinä voi välissä olla niin muita transferagentteja ennen kuin se päätyy sinne transferagentille, joka on se lopullinen kohde. Ja tässä se kulkee SNTP:nä se viesti tästä lävitse. Ja sen jälkeen, kun se menee sinne vastaanottajalle, niin vastaanottaja tietysti tarkistaa, että onko hänellä, että hän on tämän domainin sähköpostipalvelu, että löytyykö tuolta nyt sitten sitä oikeaa vastaanottajaa. Jos se nyt löytyy sitten se oikea vastaanottaja, niin se sitten toimittaa sen sinne Mailderville agentti, toimittaa sen sinne sähköpostisäiliöön. Ja se sähköpostisäiliö nyt on sitten jossain palvelimella, josta sitten se haetaan sitten tänne user-agenttiin joko IMAPilla tai POP-viestillä tai sitten jollain tavalla muulla luetaan suoraan sieltä agentilta. Eli useat näistä ohjelmista toimivat esimerkiksi joku Exchange-serveri, kun otetaan sinne web-selaimella yhteyttä, niin periaatteessa nämä kaikki tässä välissä nyt on siellä yhteen niputettu. Tai sitten se käyttää Outlook-koneessa, niin yleensä nämä on niputettu ja nämä on niputettu sitten sinne Exchange-serveriin. Niin tässä on vähän semmoisia, niin kuin vähän kaikessa nämä on sulautunut jollain tavalla yhteen, ei ole niin kuin yhtä konetta aina tässä välissä, vaan ne on yhdennettyjä koneita. Mutta se on, että tämä internetissä se liikkuu näiden agenttien välillä, Message Transfer-agenttien välillä se viesti siellä netissä. Montako niitä on, niin se riippuu aina siitä, mihin mennään ja millä tavalla. Mutta tuolla tavalla se yksinkertaisuudessaan toi sähköposti liikkuu tuolla netissä. Ja sen liikkumiseen tosiaan käytetään, niin kuin tuossa näkyy tämä koodi, SMTP, Simple Mail Transfer Protocolaa. Ja tätä nyt käytetään sitten näiden viestien välitykseen näiden sähköpostipalvelimen välillä. Ja se on tosiaan niin portissa 25 ja salattuna portissa 587, eli nyt kun siellä teette niitä sähköpostiharjoituksia, niin katsellakaa sitten, että palomuurissa on sitten portit auki, että niin sähköpostit tosiaan sitten liikkuu. No nykyään käytännössä sitten käytetään tota Enhanced-versiota ESNTP, jossa on lähinnä noita autentikointipuolta ja turvallisuutta panostettu, että saataan sitten vähennettyä jotain roskapostia. Eli enää ei ole netissä ole. Joskus aikoinaan vielä oli netissä avoimia sähköpostin välityspalveluita, joiden kautta kuka tahansa saattoi lähettää postia eteenpäin, mutta sitten kun tätä roskapostia alkoi tulvimaan tuolla netissä, niin ei paljon enää avoimia sähköpostin välittäjiä koneita tuolla netissä sille, että aina täytyy jotenkin autentikoitua niihin, että pystyy lähettämään. No on tietysti jossain, jos teillä on jonkun palvelun tarjoajan internetyhteys kotona, niin se voi tarjota, että sieltä verkosta pystyy käyttämään sen verkon sisällä olevaa
sähköpostipalvelinta ilman autentikointia, mutta yleensä se on joka puolella otettu käyttöön. No, tuossa on sitten esimerkki, millä tavalla se SNMP toimii. Siellä näkyy, että S on nyt se serveri ja klientti on toi C. No, siellä on nyt SNTP example komissa postfix vastaa. Klientti kysyy, että niin, hello, ja serveri vastaa, että no, terve, herra, että klientti kysyy, että täällä olisi relay example orkista kyselee. Serveri vastaa, että kivapa nähdä sua. No, se klientti vastaa, että haluan lähettää viestiä. Pop haluaa lähettää viestiä. Serveri sanoo OK. Kohdeosoitteena Alice. Serveri OK. Ja toinen Tepos vastaanotteena. OK. Sen jälkeen klientti sanoo, että nyt tulisi dataa. No, serveri vastaa, että annapa tulla dataa, ja kun opetat sen pisteeseen, rivi, missä on pelkästään piste, niin se loppuu se data, mikä liittyy siihen sähköpostiin. No, seuraavaksi on se data, siihen tulee. Sinä näette, no, kirjoittelee uudestaan noita fronto cc:tä, teittiä, subjektia, ja sitten se ide viesti, hello, testiviesti ja näin edespäin. Sen jälkeen tuolla lopussa on yksi rivi, missä on pelkästään piste, niin se lopettaa siihen sen, ja sen jälkeen se sanoo, että OK, että viesti on OK, ja tässä sanotaan kui, ja sitten se lopettaa tuon serverin yhteyden. Eli aina tuohon pisteeseen lopetetaan se SNTP-viestin tekeminen, ja nyt kun teette sitten siellä harjoituksessakin kokeilette, niin jos teette tällä tavalla, niin pisteellä se lopettaa sitten sen viestin tekemisen. No, millä tavalla Linuxissa sitten lähetetään sitä postia? No, siihen on tämmöinen ohjelma kuin SendMile. Oikeastaan siinä on kaksi SendMile-ohjelmaa. On SendMile INC. Tämä on alkuperäinen sähköpostivalitusohjelma kirjoitettu ja tehty joskus aikoinaan 90-luvulla lähes standardi, ja löysin tuommoisen, että 3% oli sitten 2001 näistä käytössä. Open source, siinä on haavoittuvuuksia tänä päivänä, ei sinänsä hirveästi suositella käytettäväksi. No, edelleen sitten löytyy SendMile, vähän erilainen SendMile tästä Linuxista. Siihen löytyy pelkästään, että syntäksinä SendMile, johon annetaan sitten noita komentoja ja muita tavalla. Eli se lukee sitä standardissaan tuloa, eli käytännössä sitä kommentaariviekosina, jota kirjoittelet, niin se alkaa sitten lukemaan sitä ja toimii sen syntaksin mukaisesti, mitä se nyt on sitten kirjoitettukaan. Ja lopettaa tosiaan sitten siihen pisteeseen. Ja tuosta löytyy sitten, miten sitä käyttää. Tästä on, jos haluaa, niin tämän näköisesti Linux SendMile komento. Tästä voi katsoa sitä. Tässä on aika paljon vaihtoehtoja ja optiointia ja muita, ja tähänkin pitää sitten pistää optiont koholla, että se sitten toimii. Ja tosiaan tuossa nyt on sitten esimerkki siitä, miten se toimii, eli kirjoittaa vaan SendMail ja kohdeosoitteen sitten from to hey, this is my messages, ja lopettaa sitten pisteeseen. Ja sen jälkeen se SendMile yrittää sitä lähettää, jos on sen SendMilein asetukset kunnossa. Ja tosiaan tuolla etc.mile.sendmile.cf pitää olla asetukset kunnossa, että se sitten toimii. No, SendMilein sijasta on kehitetty käyttöön tämmöinen postfix, eli postinkorjausohjelma, ja tämä on kehitetty tosiaan korvaamaan tämä SendMile-ohjelma. Ja tämä nyt haluaisi olla semmoinen nopea, helppo ja turvallinen tapa lähettää sitä postia, ja tämä on tosiaan sitten Mile Transfer Agent, eli tämä nyt pystyy lähettämään ja vastaanottamaan sitä postia eteenpäin siltä koneelta.
Ja ton näköinen on PostVixin aloitussivu. Tuosta kun painaa sitä aloitussivua, niin se menee tänne. Ja täältä löytyy sitten asiaa tästä PostVixistä. Ja täältä löytyy esimerkiksi sitten dokumentaatiota. Aika paljonkin löytyy dokumentaatiota erinäköisistä asioista, millä tavalla sitten tätä PostVixia lähtee sitten konfaamaan. Eli ihan basicista tai small tai home officesta, eli millä tavalla sitten pitää asetukset laittaa sinne MindCFään. Mutta katsotaanpas tuosta kalvolla vielä sama asia, miten toi PostVix nyt sitten tuosta lähtisi menemään. Eli nyt jos menette sinne STMP-koneelle, niin sieltä tosiaan YAM install PostVix Y:llä, se lähtee asennuspäälle ja näyttää tämän näköiseltä ruudulta. Sinne se sitten menee jossain vaiheessa, kun tulee complete, niin se on sitten asennettu sinne ja sitä pääsee sitten käyttämään. Ja sitten kun menee ETC kautta PostVix hakemistoon, niin sieltä löytyy sitten seuraavat tiedostot, kun ottaa siitä LSL, ja sieltä löytyy toi mine.cf, eli se on se asetus tiedosto ja sieltä pitää nyt sitten muutama asia käydä sitten laittamassa kohdalleen, jotta sitten tämä sähköpostin välitys toimii. No, nämä on vähän toisistaan riippumattomia tai riippuvia asetuksia tässä kohdassa, tämä My Networks. Siellä on My Mesmerizer Style tuolla ylällä, klassi, subnet, hosti, eli onko ne sitten AP tai C-luokan osoite. No toi on vähän sinänsä hassu kohta. Ehkä se voi aiheuttaa vähän mietityttää, että mitä se nyt on riippuen siitä, mikä verkko nyt on käytössä. Jos on se 10 verkko, niin se on A-luokan verkko ja 192 C-luokan verkko, mutta ehkä jos haluaa ton kohan, niin sitten ottaa ton subnetin. Tai sitten ottaa hostin, niin se on vaan sitten se host, missä nyt ollaan. Esimerkiksi toi subnetti tuossa kohdassa voisi olla hyvä. Tai sitten tähän seuraavaan kohtaan My Networks, niin tähän voi asentaa sitten joko verkot tällä tavalla, no tähän on asentettu kaksi verkkoa, 1.6.800.198.0/28 maskilla, jossa on nyt 16 osoitetta, eli se olisi niin kuin se verkko, ja sitten localhostista 27. Eli esimerkiksi nyt voitte pistää My Networkiksi 0.3, kun se tuli ja 1 ja 2, ja sitten localhostin tuohon My Networkiksi, niin silloin ne kaikki networkiksi, mitä on siellä. Eli otetaan nyt tuo, katsotaan minne se oli tuolla se. Eli nämä verkot, mitä täällä on, 10.1.0.0/24, 10.3.0.0/24, 10.2.0.0/24. Eli noin kun laittaa nyt sitten tähän näin My Networkiksi ja vielä ton localhostin, niin silloin pitäisi olla tosiaan toi kohta kunnossa. No seuraavana sitten pitää toi PostVixiin pistää toi My Hostname, eli mikä on nytten sitten tämän tietokoneen koneen hostin nimi, eli mikä on tämän tietokoneen nimi. Ja se on SNMP optunus TTC 55ZPLE.fi, vaikka tuota i puuttuu näköjään perästä, mutta tohon kohtaan, eli My Hostname. Ja My Domain on tietysti ilman sitä hostnimeä oleva, eli optunus TTC 55ZPLE.fi. Niin kuin tässä on laitettukin, My Hostname, host.domain.toplevel.domain. Domain.toplevel.domain. Eli tuolla tavalla noihin kohti. No sitten voi olla tarpeen vielä määritellä tämä interfeisi, mitä interfeisiä nyt sitten tämä PostVix kuuntelee. No jos on laitettu tuo interface localhost, niin se kuuntelee localhost interfeisiä. Mutta noita voi sitten kokeilla, jos ei se toimi, niin laittakaa sen vaikka internet all. All, niin silloin se on kaikkia interfeisiä sitten kuuntelee tuossa kohdassa. Sitten
sitten voi olla ongelmina sitten tämä kohta, eli Internet Protocols All. Tämä tarkoittaa, että IPv4 ja IPv6, eli tämä voi jossain tapauksessa aiheuttaa ongelmia, jos ei IPv6-osoitteille tämä saa vastausta. Tuohon voi kokeilla sitten pistää IPv4 tuohon kohtaan, jolloin saa sitten ne pelkästään IPv4 vastaukset. Eli toi voi olla semmoinen kohta, johon se voi kanssaan tökätä. No, lisäksi pitäisi sitten avata vähän palomuuria. Service SNMP, permanentti asentaa sinne niin wallin, että menee nämä sähköpostit sitten lävitse sieltä palomuurista. Niin tuohon kohtaan tuommoisia komentoja. No, seuraavana tuossa on sitten testattu sitä sähköpostilähetystä Postfixillä SMTP:tä. Eco testiviestin sisältö, putkitus mail-s tässä otsikko ja mulle lähetetty. Ja sitten jos katsotaan tile-5 mylog, eli katsotaan mylogista viimeiset, niin nähdään tässä mylogiin, että from root SMP student numero yrittää nyt lähettää ja löytää lähettää mulle. Ja tässä nyt on sitten tämmöinen JAMKin sähköpostipalvelimen kautta. Ja se on nyt sitten tullut kuitenkin mulle mun sähköpostiin, mutta meni sitten roskapostiin mun Outlookissa, mutta kolahti sinne, meni näköjään tämän Outlookin kautta sitten toi. Eli kävi sieltä hakemassa. Eli tämä mun sähköpostipalvelin selvitti, mikä on jamp.fiin sähköpostipalvelun ja lähetti tämän postin sinne ja se välitti sen sitten mun sähköpostilaatikkoon. Elikkä tolla tavalla tosiaan se lähetys menee. No, muita sähköpostiin toimitusohjelmia. No, Microsoft Exchange Server on varmasti yksi suosituimpia, aina jos on näitä Windows-verkkoja, niin yleensä sinne laitetaan sitten Windows Exchange Serveri. No, hurjasti löytyy sitten lisää. Tuossa nyt löytyy Wikipediasta tuommoinen vertailutaulukko, eli näin monta erinäköistä sähköpostipalvelinta löytyy ja niitä löytyy sitten erinäköisiä ominaisuuksia, jos tuosta nyt katsoo. Niin. Ja osa on sitten ilmaiseksi tarjolla ja osa on tarjolla sitten maksullisesti. Jos katsotaan tuolta vaikka Exchange serveri löytyy, mistä kohdasta? Tuosta kohdasta löytyy Microsoft Exchange serveri. No, ei siinäkään ole täydet ominaisuudet ole. Ja se on maksullinen versio. No, ihan kaikkea protokollaa ei tueta. Ja jostain syystä Microsoft Exchange serveri ei ole sitten käytettävissä Linuxilla. Enpä tiedä miksi. No joo, mutta täältä löytyy sitten ominaisuuksia. Jos haluaa kokeilla joskus jotain muuta, niin ei muuta kuin täältä vaan kokeilemaan. Tuota nyt esimerkiksi Saintmaili löytyy tuosta kohdasta ja Postfixi löytyy tuosta kohdasta. Ja mitä niissä on saatavilla sitten ominaisuuksia Postfixille. Ja tuota voi katsoa, mitä Saintmaililla on ominaisuuksia. Ja näiden päälle voi sitten erinäköisiä autentikaatiojuttuja tuoda ja antispammeja ja sitten myös jonkinnäköisiä klientteja siihen tuoda päälle, eli millä sitten käydään niitä lukemassa niitä sähköposteja. Eli tuosta löytyy siitä lisää. Mutta tässä nyt oli sitten tosiaan sähköpostista. Eli löytyy sieltä Linux Labrasta.